Moikka kaikille. Tänään treenataan täällä Jyväskylän Kangaslammen parkour-alueella. Jyväskylän kaupungin sivuilta löytää osoitteen, että missä tämä oikein on tämä paikka. Tänään pelataan parkour-aiheisia pelejä ja tietenkin sitä ennen lämmitellään. Ensimmäinen lämmittelytehtävä on sellainen, että kuljetaan kaikkien esteiden ali, mistä vaan päästään. Kokeillaanpas tehdä semmonen. Alittelun jälkeen mennäänkin esteiden päälle. Seuraava homma on semmonen, että käydään kaikkien esteiden päällä, mitä tästä parkour-alueelta löytyy. Ja haasteena on päästä esteiden päälle sillä tavalla, että polvi ei osu ollenkaan sinne esteeseen kiivetessä. Ja ensimmäinen varsinainen parkour-aiheinen peli on pikapiilonen. Sitä pelataan sillä tavalla, että yksi on etsijä ja loput on piiloutujia. Ja peli alkaa sillä tavalla, että etsijä menee johonkin sopivaan paikkaan ja sulkee silmät ja laskee viiteen. Ja sinä aikana piiloutujat menee piiloon niin, että etsijä ei näe. Etsijä lähtee suht nopeasti etsimään piiloutujia. Ja heti kun löytää ensimmäisen piiloutujan, huutaa tämän nimen, pysähtyy, sulkee silmät ja laskee uudestaan viiteen. Ja sillä välin kaikki piiloutujat vaihtaa piiloa. Ja sitten kun on löytänyt jonkun piiloutujan 5 kertaa, eli on huutanut tämän nimen 5 kertaa, niin sitten etsijä vaihtuu. Ja seuraava peli on sellainen hippa, jossa yksi ottaa kiinni ja muut menee karkuun. Ja silloin on turvassa, jos on jonkun esteen päällä. Mutta esteen päällä ei saa olla ikuisuuksia. Eli hippa voi tulla esteen viereen ja aloittaa laskemisen. Ja lasketaan 3. Ja heti kun hippa aloittaa laskemisen, niin karkuun menijän täytyy lähteä esteeltä. Mutta hippa ei saa liikkua, eli lähteä perään ennen kuin on laskenut 3. Ja tietysti kiinni saamisen jälkeen hippa vaihtuu. 2, 3, 4, 3. Ja seuraavan pelin nimi on Pökköset. Ja tämä on meidän omien pelaajien antama nimi tälle pelille. Ja Pökkösissä peli alkaa sillä, että asetetaan tänne parkour-alueelle joku esine, vaikka juomapullo, jota pitää käydä koskettamassa pelin aikana. Peli etenee niin, että edetään jonossa kaikki pelaajat. Jonon perällä oleva voi huutaa hep, ja jonon keulalla oleva lähtee liikkeelle ja käy koskettamassa, matkalla tietenkin parkouraten, niin käy koskettamassa sitä esinettä, vaikka sitä juomapulloa. Ja pelaaja, joka on käynyt koskettamassa esinettä, niin palaa jonon perälle ja lähettää sitten sieltä seuraavan huutamalla hep. Hep. Siinä oli tämänkertaiset harjoitukset täällä Kangaslammen parkour-alueella ja nähdään taas ensi kerralla. Moikka!